Niin, että mä aloitin. Joo. Joo. Nyt me palataan Deathrunia vähän yhdessä. Pesä. Pesä, okei. Pesässä. Okei, kyllä. Noniin. Saat juoksia. Eli sun pitää varoa noita ansoja. Mitä vittu ansoja? No ne tulee sitä. Mikä sä oot? Juoksia. Missä täällä on ansoja? Siis noi pitää sitten laittaa ne. Että niitä pitää varoa. Kun sä näet sen välillisen blokin tuolla sivussa, niin siinä on ansa. Okei, mä Jos on vaikka punaisia tuossa blokit, niin ne on ansoja. Oo. Mä en tajua yhtään, mutta ihan saa. Vedäks? Meidän pitää vissiin juosta nyt tonne. Joo. Mut sun pitää varoa sitten ne ansa. Kun kaikki pysähtyy tohon, niin pysähdy säkin. Joo. Mennäkö? Ja pysähdy! No sinne meni 5000. Niin, jos nyt tollasia ne niinku. Tässä oli yksi, mut se käytettiin jo. Tässä on yksi. Mitä? Noi punaiset blokit katoaa. Ai se käytettiin jo. Tästä tiedät. Oho! Ui! Ei, mä kuolin. Mä kuolin. Joo, mut tässä 6 elämää. Mulla on ainakin 6 elämää. Ai jaa. Tässä on monta elämää. Hyvä. Onks sä sans? Ei oo. Toimi! Homo. Mene ylös. Ei! Nais voi oikeesti joskus kestää. No joo, huomasin. Mene! No en mä nyt osaa tätä. Ei jumala. Menoinkin. No voi jumalauta. Minä sinä kesti kauan. Mä en oo päässyt ekallekaan. Mikä tää on? Mä kuolin. Onneksi on nyt monta elämää. Mihin nyt pitää päästä? Arvon. Joo! Pitää mennessä. Okay. Mä jatkan tätä vielä. Joo. Tunne! Ei. Voi paska. Elikkä joo, toi meni syömään ja mä jatkan tässä vielä. Ei, mä en osaa. Jaha. Joo. Ei mit, jaha, ei. Ei mit. Ei vittu. Ei vi. Mä voin helpottaa. Eikä kyllä näin pitänyt mennä, mutta ei. Oi jumalauta. Et sä voi. Ei. Ei vittu. No mitä? Jaha. Joo, mä kuusen tän pelin niin. Yes. Mies sitten. Niin. Hei! Ei! Kuolis minä. Tää. Ihan sama. Mä... Ja... No, terveys sulle.
Jaha. Ah. Sä voit vissiin. Noin. Oh. Joo. Jos tällainen video tällä kertaa muista tykätä ja tehdä